Ja sitten olisi taas tällaisen pienen pelaajahaastattelun vuorojen tällä kertaa. KK:n kultakypärä Jan-Mikael Juutilainen on saatu pikku tenttiin. Kerropa nyt vaikka alkuun, että 17 maaleja tällä kaudella. Mistä toi virre on tullut? Sen kun tietäisi, niin voisi kertoa muillekin. Ei vaan en tiedä. Sattunut oikeaan paikkaan oikeassa ajassa. Ja totta kai hyvät ketjukaverit auttaa siinä, että ei se auta yksin. Ja siellä on sattunut osuun ja jatketaan siitä. Viime kaudella 12 maalia koko kaudella. Nyt puolustusvälissä mennään ja 17 kaappiin. Onko se pelkästään, että Kauppilan kanssa on hyvin natsannut vai? No on se varmaan se, että on hyvä sentteri. Että totta kai viime vuonna oli itse sentteri, että sekin vaikuttaa. En tiedä, onko se sitten, jos sentteristä mennään laitaan, niin tulee maaleja. En tiedä, mutta kaikki otetaan vastaan, mitä tulee. Ja sitten täytyy alkaa pelaa kolmen laiturilla, niin. Jos noin tapahtuu. Jos kerrotaan tuot viime viikkoa, siinä oli vähän vaikeeta, jos käytetään tätä Twitteristä tuttua termiä. Mikä meni pieleen Kajaanissa ja Joensuussa? Niin, no, vaikea on sanoa, mikä meni sinänsä pieleen. Lähdettiin kuitenkin päivän aikaisemmin ja kaikki oli niin kuin viimpan päälle tehty meille pelaajille, mutta sitten se eka erä siellä Kajaanissa, niin olihan se aika noin kyykkäys koko joukkueelta. No sitten onneksi saatiin vähän siihen peli-ilmettä ja taisteluun ja tehtiin sitten kuitenkin peli vielä, mutta ansaitusti hävittiin kyllä siellä. Mutta semmoisia sattuu aina pitkässä kaudessa, että varmaan semmoinen kaksi vieraspeliä, molemmat hävitään ja varmaan kasvattaa jotain. Jes, näin toivotaan. Sitten jos siirrytään vähän ajasta taaksepäin, miten sä aikanaan päädyit jääkiekon pariin? En oikein tiedä. 3-vuotiaana luistimet jalkaa jäälle, kun mä olin silloin joskus se. Mitä faija joskus silloin sanoi, että silloin laitettiin luistimet jalkaa ja mentiin ulkoajalle. Ja siitä se on lähtenyt. Että ei oikein edes ollut mitään muita lajeja silloin. Fudista yritin, mutta siitä ei tullut mitään. Ei ollut liittimäisiä keskityksiä. Ja sitten painia harrastin, mutta ei sekään oikein. Ehkä notkeuttaa ehkä varmaan sieltä tai jotain on jäänyt sieltä, mutta on se aina ollut jääkiekko. Mutta ja golfia nyt vanhemmalla ajalla, että olisi senkin voinut ehkä aloittaa aikaisemmin, en tiedä mitä siitä olisi tullut, mutta se on hyvänä harrastuksena tällä hetkellä. Paljon tasoitus? Se on tällä hetkellä, onko se 14, mutta ei sitä vitti tiputtaa, niin vaan aina kilpailuskin käydä sitä tällä. Yes. Niin, sä pelasit Jokereissa pitkään ja menestyksekkäästi junnoissa, sieltä tuli NR-varaus 2006. Nyt koetetaan sanoa myös oikein tämä vuosi, kun Levokarin haastattelussa meni vähän pieleen, mutta millaisia kokemuksia sit sä lähdit NR-varauksen jälkeen USHL ja pari vuotta siellä? Miten? Joo, olihan se ihan. Silloin meni 18-vuotiaiden kisat. Meni aika nappiin henkilökohtaisesti ja joukkueeltakin, että hopeita saatiin sieltä, että se varmasti edesauttoi sitä varausta. Totta kai se on hienoa, että on jotain asioita tehty oikein ura-aikana. Sen jälkeen lähdin tosiaan sinne Henkkien junnusarjaan. Ja ajatus oli, että oltaisiin siellä vuosi kaksi ja sitten mentäisiin yliopistoon, mutta ei sitten mentykään. Jälkeen tämä voisi sanoa, että olisi ehkä kannattanut mennä. Että olisi varmasti ollut hieno kokemus, olisi saanut hyvän koulutuksen sieltä ja näin päin pois. Mutta turha niitä on miettiä, että hauskat 2 vuotta oli. Lukio kävi kuitenkin sen jenkeissä, että sai vähän kielipäätä, etten tosiaan yhtään osannut puhua, kun lähdin sinne, mutta pakko se oli, kun ei Suomella pärjännyt. Yes. Niin, no sä tulit sitten sieltä parin vuoden jälkeen takaisin Jokereihin ja liigas tuli paljon pelejä ja junnuissa kovia tehoja, mutta liigan läpimurto jäi kuitenkin tekemättä. Joo, se jäi tavallaan tekemättä. Kyllä niin tavallaan oli helppo tavallaan palata Jokereihin takaisin, että siellä on kuitenkin pelannut aina nuorena. Ja mutta kuitenkin tiedostin itse sen myös, että Jokerit on varmaan se tavallaan se joukko, minkä kaikki Suomessa haluukin. Että sinne ostetaan hyviä pelaajia ja nuoret ei saa niin paljon näitä paikkoja. Että ne olisi pitänyt käyttää tavallaan paremmin silloin, kun sai ne tietyt minuutit ja näin päin pois. Mutta ei voi, hauskaahan se oli silloin, että näki vähän, että miten se homma toimii siellä. Varsinkin se viimeinen vuosi sitten, kun Kekäläinen tuli ja laittoi ihan laiva ympäri, että oli siinä ammattikiekkoa parhaimmillaan varmaan, mutta ei Suomesta varmaan parempaa paikkaa löydy pelaajalle. Yes. No Jokereissa siinä muutaman kauden olit messissä, mutta sitten kiekkolaseri ja HPK:n kautta Kouvolaan.
miten noin Oulu ja Hämeenlinnan keikat, millaisia ne oli? No se Oulun keikka oli aika lyhyt, että tota, siellä meni asiat miten ne meni, että ei varmaan tota, itsekään tiedä yhtään, niin kuin, mitä tulevan pitää, että kuitenkin sai peliaikaa ja oli loistava coachi siellä. Ja nyt kuka tällä hetki Kärppien kakkoselle, että siinä oli semmoinen valmentaja, joka antoi peliaikaa. Ja tota, harmi, että se nyt meni sillä ja sitten tuli HP-kalojen loukkaantumisiin ja pyysi sinne. Alussa piti olla pelkkä laina, mutta meni pelit ihan hyvin ja sai loppukauden sopimuksen. Siellä meni kyllä pelit ihan kivasti, että sai vastuuta ja YV-AV-aikaa. Että tota, hauskaa oli, mutta tota, eihän me sitten pärjätty kyllä, että olisiko ollut kaustaus loppuun. Olisiko ollut 16 ottelun tappioputki, että ei se ihan mikään helpoin paikka ollut, mutta onneksi ei nyt karsintoihin jouduttu sinne. Yes. Sieltä sitten Kouvola, mikä sai valitsemaan KK on tuolla varikauttista? No se oli ihan, että tiesi, että KK on yksi mestiksen parhaista ja isoista seuroista. Ja sitten Juijaran kanssa juteltiin silloin ja tota, oli tiedossa, että saa varmasti vastuuta ja kun sen käyttää hyvin, niin saa hyviä peliminuutteja YV:tä, AV:tä ja varmaan kehittää niinku tavallaan sitä peliä, mitä ei niinku ole aikuis- tai niinku miesten peleissä vielä saanut sitä hyökkäyspeliä läheskään siihen, mitä se on junnussa ollut. Että viime kaudella tuli sitä paljon ja varmasti kehittyi ja nyt yritetään jatkaa sitä samaa käyrää ylöspäin. Kyllä, kyllä. No, sitten tällä viikolla vastassa nyt ensin Jyp-Akatemia keskiviikkona vierassa ja lauantaina Jukurit kotijäällä. Millaisia ajatuksia noin herättää? No, nyt lähdetään vähän samalla tavalla tuohon Jyväskylän reissuun silloin aikaisemmin, että silloin oli myös se pikku tappioputki päällä, että tota, varmasti huomenna tulee taas hyppi tota, pelaa erittäin nöyrääkin, kun luistelee nuoria äijä. Tota, varmasti tulee hyvä haaste meille, mutta eiköhän me saada nää rivittää sitä koko on kasaan, saada rivit hyvin ja tota, lähdetään hakemaan se 3 pisteen voitto sieltä huomioon. Yes. Entäs sitten lauantaina takaisin kotijäälle pienen breikin jälkeen Jukurit vastaan? Joo, se on hieno. Valmentaja vaihtunut, et en tiedä, tuskin pelitapa niinkään vaihtunut, mutta Jukurithan laittaa kiekkoa päätyä, antaa painetta, että siinä on meille taas iso haaste ja loistava päästä pelaa kotiyleisö eteen pitkästä aikaa ja ottaa niitä tarvittavia pisteitä, ne on kuitenkin aika tärkeitä tässä laissa. Näin juuri. Tota, ei mitään, kiitos Nixmos, tai kysytään vielä, että mistä toi jätkä Twitter-nimi Nixmos oikein tulee? Joo, se tulee tuolta Junnu maajoukkoja, Pellisen Jaakko. Jostain keksi, että, tai näki telkkarista, että se niminen ravihevonen on Nixmos Scoop, että jätettiin se Scoop siitä pois ja tuli pelkkä Nixmos, että siitä se on joskus silloin lähtenyt ja pysytään nyt sillä samalla nimellä vielä ainakin toistaiseksi. Mennään sillä, kun maalajakin tuntuu syntyvän. Ei mitään, kiitos Nixmos ja sitten ei muuta kuin nokka kohti Kouvolan jäähalli ja lauantaina Mikkeli Jukurit tulee silloin vastaan.